Hei, mä kerron vähän tuosta oma valokeho-jäsenyydestä ja nyt on alkamassa vuosi 2026 ja siinä me paneudutaan meidän elävään elämänpuuhun ja veden elementtiin ja sitten käydään 12 kuukautta, niin siinä on 12 erilaista taajuutta ja samalla me tutustutaan erilaisiin tunteisiin, tunnesisältöihin ja sitten kehon erilaisiin nestelaatuihin. Ja samalla luodaan sitä yhteyttä, valon yhteyttä kehollisuuteen ja sitä kautta lähdetään tutustumaan siihen omaan valokehoon tämän elämänpuun näkökulman kautta. No, yleisesti tästä oma valokehon jäsenyydestä. Tämä on nyt 2 vuotta ollut käynnissä ja siinä me ollaan käsitelty meridiaaneja ja sakroja ja nyt me ollaan astumassa näihin elementtivirtoihin uudesta näkökulmasta sieltä sisäisestä elämänpuusta ja tässä jäsenyydessä on 2 tämmöistä osuutta. Toinen osuus käsittelee meidän henkistä olemuspuolta energia-anatomiallisesti, ihmisyyttä semmoista holistisesta näkökulmasta ja samalla sen meidän tietoisuuden nousun kautta syntyviin muutoksiin. Ja keho-osuudessa me panotetaan enempi fyysisyyteen, tutkitaan sitä fyysistä kehoa ja tässä tapauksessa niitä erilaisia kehon nesteitä ja tehdään erilaisia kehoa avaavia liikeharjoituksia. Ja tosiaan kaikista näistä osuudesta on materiaalia, on kirjoitettua artikkelimateriaalia sekä videomateriaalia että sitten äänimateriaalia. Äänimateriaalia on yleensä sitä meditaatio-ohjausta ja sitten nämä videot on joko liikevideoita tai sitten luentovideoita. Ja molemmista osuuksista, niin valo-osuudesta kuin keho-osuudesta tulee sitten ne kirjalliset materiaalit. Eli nyt sitten vuoden 2026 materiaaleja on lähtenyt luomaan ja nyt niitä aletaan sitten pikkuhiljaa käymään yhdessä läpi. Ja tosiaan jäsenpalvelussa saat myös alennuksia. Tulee 5% alennus hoidoista, niin etähoidosta kuin sitten täällä valokehossa tehtävistä hoidoista ja tietysti kaikista palveluista ja koulutuksista ja verkkokursseista. Ja tosiaan 2026 me syvennetään ymmärrystä siihen veden elementtiin ja sitten tähän elävään elämänpuuhun, joka liittyy siihen, että meidän olemuksessa me ollaan synnytty elämänpuuhun, joka on se meidän suvun elämänpuu. Siellä on ne suvun juurestot, tallenteet, tunnetallenteet. Ja kun me lähdetään avautumaan sille valolle, niin meillä alkaa syntymään sisäiset sielunjuuret ja me pikkuhiljaa muutetaan sitä perimämme sukujuuren tunneoppia siihen meidän sielupohjaiseen ja siitä syntyy tämä elämänpuu. Ja tässä vuoden aikana me käydään erilaisia tunnesisältöjä. Jokainen kuukausi tuo mukanaan uuden tunteen tarkkailun. Ja siellä on esimerkiksi rakkaus ja myötätunto ja pettymys ja ilo ja riippuvuus ja tämän kaltaisia tunteita. Ja sitten myös erilaisia nestelaatuja, että me päästään siihen veden elementtiin käsiksi erilaisilla nestelaaduilla.
Ja niitä myös yhdistetään sinne meidän kehossa kulkeviin nestelaatuihin, niiden esoteerisiin taajuuksiin, mutta myöskin siihen fyysiseen olemusmuotoon. Ja niitä on nyt esimerkiksi ydinneste, sitten on erilaiset nektarit, hunaja, öljy, sitten on kehonnesteitä, sappineste, virtsaveri ja tämän kaltaisia nestelaatuja käydään läpi. Aina jokainen kuukausi oma nestelaatu ja sitten oma tunne. Ja tässä tämä on jaettu ikään kuin 3 eri maljaan, eli on päämalja, sydänmalja ja lannemalja. Ja jos mennään nyt vaikka sinne lannemaljaan, niin siellä me käsitellään myöskin niin kuin lantion alueita ja oikean puolen lonkan tietoisuutta ja vasemman puolen tietoisuutta ja sitten myöskin semmoista uutta synnyttävää kohtuvoimaa. Et me käydään hyvin fyysisesti, mutta sitten myöskin ne esoteeriset ja ne tunnetaajuudet on niin kuin mukana siinä. Ja sitten loppuvuodesta mennään sitten vähän syvemmälle sitten sinne valokehon niihin syvempiin rakenteisiin ja sitä kautta käsitellään sitten se koko vuosi näitä neste- ja tunnelaatuja. No sitten tässä jäsenyydessä me ollaan kerran vuodessa yhteisesti kokoonnuttu. Meillä on ollut sellainen yhteinen tapahtuma. Ja joka kuukausi me ollaan kokoonnuttu Zoom-yhteyksien kautta ja silloin on tehty myös meditaatio. Ja näitä ei ole talletettu, näitä meidän jutusteluja, vaan ainoastaan se meditaatio tulee sitten sinne sisältöihin. Ja sitten on tämmöinen WhatsApp-ryhmä myös, missä ollaan jaettu elämää ja kokemuksia ja kysymyksiä. Ja se on ollut semmoinen avoin jäsenille tarkoitettu paikka kohdata toisiamme. No, tämä jäsenyys on joko 1 kuukauden, 3 kuukauden, 6 kuukauden tai sitten tämän 12 kuukauden jäsenyys. Ja ostaessa sieltä verkkokaupasta tämän jäsenyyden, niin tämä ajankohta on voimassa ja silloin kaikki ne sisällöt kuuluu siihen jäsenpalveluun. Ja näiden hintoja on siellä sivuilla ja sitten myös tässä verkkokaupassa. Eli sieltä voi oman hintasta ja oman pituista jäsenyyttä sitten ostaa. No tosiaan tämä elämänpuu ajankohta tai ajatusmaailma on vallalla koko tämän vuoden aikana ja siinä tosiaan tutustutaan näihin erilaisiin kehon alueisiin. Ja joka kuukausi tulee myös tämmöinen kuukausikirje ja siellä on myöskin niin kuin ajankohtaisia asioita muutakin, esimerkiksi näitä tapaamisia tai sitten näitä alennuskoodeja näihin verkkokursseille ja muihin tapahtumiin ja hoitoihin. No, kun meillä on ollut näitä Zoom-meditaatioita, niin nämä kaikki aikaisemmat eli 2 vuoden sisällöt on siellä sivuilla myöskin käytössä. Ja samoin kaikki vanhatkin liikevideot on käytössä. Nämä liikevideot mitkä ilmestyy joka kuukausi, niin liittyy aina niihin alueisiin, mitä käsitellään. Eli jos käsitellään vaikka sydänmaljaa, niin silloin ne liikevideot on suunnattu rintakehän avaukseen ja käsien linjauksiin. Ja lantiossa taas sitten lantion alueille. Ja samoin meditaatiot on
aina suunnattu niihin tiettyihin nestelaatuihin ja niihin tunneasioihin siellä. Eli ne kaikki pohjautuu sitten näihin sisältöihin, mitä joka kuukausi sieltä tulee. Eli sillä tavalla se aihe syventyy ja se ymmärrys ja kokemus sieltä avautuu. Ja tosiaan kaikki nämä sisällöt on käytössä ja saa rauhassa niitä tutkia ja saadaan yhdessä myöskin jakaa asioita. Mä oon itse tästä hirmu kiinnostunut ja innossani tästä, kun on nyt tehnyt näitä sisältöjä jo osittain valmiiksikin, niin niitä on sitten helpompi lähteä sitten jakamaan ja yhdessä kokemaan. Mutta lisätietoja on siellä nettisivuilla ja toivon, että me kohtaamme sitten siellä jäsensivuilla. Moikka!